Huomenta. Me ollaan Nikon kanssa nyt täällä Helsinki-Vantaan lentokentällä. Me odotellaan nyt vähän aikaa täällä. Meillä lähtee tuossa tunnin päästä lento Tukholmaan Arlandaan. Ja sieltä meillä on sitten jatko Malagaan ja sieltä sitten taas Fuengirolaan. Ja se, että miksi me Fuengirolaan mennään, niin me seuraavat 5 viikkoa tullaan olemaan siellä työharjoittelussa paikallisessa sanomalehdessä. Ja meidän hommiin tulee kuulumaan varmaan nettisivuhommia, videokuvausta, valokuvausta ja muuta tämmöstä. Ja me pidetään sitten tätä videoblogia kaikista mitä tapahtuupi siellä ja mitä tehdään ja kaikkea tämmöistä vähän yleistä hommaa mitä siellä on. Ja tämän kautta voi niinku seurata sitten kaikki ihmiset meidän menoa siellä ja fiiliksiä. Ja ei tässä tämä enempää tällä heti alkuun, niin katsellaanhan mennään sitten myöhemmin. Joka puolella on ruotsia puhuvia ihmisiä paikalla, ymmärretään mitään. No niin, ensimmäiset ruuat Ruotsissa antavat takaisin vaan Ruotsin kruunuja ja me pitää saada tuhlattua ne vielä sitten. Mihinkähän sitä voisi tuhlata? Tuolla oli jotain semmosia juomapaikkoja. Saa nähdä. Katsotaan jos käytäis reissu ensimmäiset oluet maistamassa vielä. Vois olla. No niin, elikkä nyt ollaan tässä Tomin kanssa päästy asiaan, että emme muuten näitä oltais otettu, mutta kun justiinsa jäi se 59 kruunua tuolta ruokapaikasta ja nämä sattu maksamaan sen verran, niin oli sitten ihan pakko kokeilla. Niin aiemmin just, että pitää ne loput kruunut jotenkin tuhlata, niin tässähän nämä nyt hyvän tarkoitukseen meni tuonne. Jep, kurkusta alas. Kyllä. No niin, niin kuin maisemista näkee, niin nyt ollaan perillä täällä. Ja aika huikeat maisemat on täällä on. Onko Nikolle jotakin sanottu vai? Eipä tässä kuumaa. Hyvät fiilikset on.